Vepäivä. Neljäs viikko. Pandemic vuosi. PST. Itse teen tuo etiitti. Helvetin. Mä pitäis olla pistosi pähkinnön jätellö ja sillä lukita banaani siivu. Slice of banana. Tuossa tullaan vähän banaania. Ja jotta pähkinästä makkeita. Tuoksu ainakin helvetin makkeita. Maistu. Destilaattina RX200S ja kloonibutho ja vitummoista aliinit. Helvetin hyvä pistaisin maku. Tosi makkee. Ehkä ihan himppunen tullut jäätelö, eli vaniljo. Silleen pikkusen. Ja siitä tullaan varmaan sitä makkeutta. Melkein maistuu karamelli. Joo, helvetin makkee hyvää näistä. Banaania, että sitä ei löytäisi edes apina. Kyllä ne kyllä löytää vittu. Jos helvetin se on viidakko, niin se kyllä löytää se ainoa banaani sieltä. Tästä ei tuskin niin kuin tästä löytäisi. Ei ole banaania nähnyt. Haetta yhtä. Helvetin hyvä on muuten. Yli riippasi. Pistasi pähkinnö, vaniljan jätellö, makkeita, tosi makkeita, ei ehkä ATV-nä menisi. Herkku hetkissä kahvin kanssa, huippu. Joo, turha lätistä pitempään. Pandemic Fuel PST, helvetin hyvä. Pistäisi pähkinnö, vaniljan jätellö, hävinnyt banaani, annetaan sille piste. 0-5, 4.7, helvetin hyvää jälkiruven näistä. Sitä ei ole mulla vajoa pulle. Ei passa hirveen monta ruokaa syö, jos meinaa tuota aina ne jälkiruokana vai ei. Mutta pysykää höyryssä.